kovin kauan. Etkä sillä tavalla. Anopilta olen saanut kuulla, että itken liikaa, nauran liikaa. Suissas enemmän kuin mua vähän pelottaa, mutta meidän varmasti mä en halua vastuulle, niin oikeesti nyt mitään oikeusjuttua. Siis mitä sinä nyt oikein puhut? Onko nämä jotkin treffit? Eihän nämä mikään treffit ole. Ei. Taka on tietysti jos haluat. Oi rikas nainen, ihan nainen. Saan otsaani mahalle, selkääni krappi. Jalkani pettävät ja vapisevat kädet. Voin olla ukko Raihnainen tai Inssi Uljans, miten vain tahtoo. Juuri harja, mäntysuopa sitä mökkiläiset yleensä haluaa, kun ne menee mattopyykille. Mattopyykille? Juu, mattopyykille. Hyvä idea. Puhdasta tulee suku. Isä, ja ulos hyvä ja juo vettä. Juo oikein reilusti. Onks sulla heillä mitään vinkkejä? Hippi, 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 se! Hippi, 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 se! Hienoja kiristä!